rakas seuramme, me tän eilen voitettiin. Tässä mennään. Voitto saunaan. Eka kertaa S-paita päällä. Oli pakko laittaa S-paita päällä. Sen takia kun voitettiin Tappara. Satottiin voittava, oli niin iso voitto. Lukemin 2-0. Niin koki vielä mun kaimani teki voittomaalin. Jumalauta. Oli hieno. Muuten hieno peli, mutta tuomarit oli taas paskaa, mutta onneksi voitettiin. Tossa on toi, mihin laitan vettä. Hei! Tuoma lautaa. Sitten kun tarpeeksi lämmin sauna, niin niin. Nyt on tarpeeksi lämmin sauna, niin tuuletetaan. Hei! Sanon oikein kunnolla, otan pairan oikein pois. Varo.